Ja tässä ollaan Nakurun lapset ry:n tiskillä. Teillä on myös vapaaehtoistoimintaa. Mitä sä voit tulla tekemään? Eli meille vapaaehtoistoimintaa voi tulla. Tämä on nimenomaan meidän koko meillä ei ole ketään työntekijää oikeastaan tästä meidän toiminnassa siis palkattua. Että kaikki on vapaaehtoisvoimin hallitus ja toki siinä on paljon sitten hommia. On ihan tämmöisiä hallitushommia ja sitten on tämmöistä oheistoimintaa, eli nimenomaan osallistua toreille ja markkinoille ja turuille ja markkinoida ja järjestää niin paljon vaan kun energiaa riittäisi ja aikaa ihmisillä, niin kaikki olisi tervetullutta. Eli kaikki tämä, että kuinka paljon ihmiset vaan jaksaisi tulla osallistumaan vapaaehtoistyöhön ja myydä ja markkinoida, niin menee sitten taas sinne meidän tuettuun kohteeseen ja saadaan näin markkinoitua sitä kohdetta eteenpäin. Voiko teillä tehdä vapaaehtoistyötä? Joo, meille voi tulla esimerkiksi rauhankoulun ohjaajan koulutukseen ja sen jälkeen lähtee ohjaamaan eri-ikäisille lapsille ja nuorille rauhankoulun työpajoja. Ja sen lisäksi voi tietysti tulla tekemään esimerkiksi rauhanpuuta maalaamaan tällaisia hienoja taiteellisia puita. Joo, meillä on myöskin monenlaisia opintopiirejä ja seminaareja, joihin voi osallistua ja tulla mukaan järjestämään. Ja sitten meillä on tämmöinen maailmankouluhanke, joka tarjoaa globaalikasvatuksen tukipalveluita opettajille. Niin sinne voi myös tulla mukaan näitä matkalaukkuja tekemään ja mahdollisesti materiaaleja kehittämään ja monenlaista. Että jokaiselle varmasti löytyy joku tapa olla mukana. Vau, kiinnostavaa. Niin me tehdään 3 projektia pääasiassa. On tämä The Stove, sitten on Gizim ja Rescue. Ja tämä Stove niin pyrkii tekemään sellaisia liesiä, autetaan ja tehdään yhteistyötä sellaisten toimijoiden, kuten Aalto-yliopiston kanssa. Että saadaan liesiä, mikä kuluttaa vähemmän puuta ja sitä kautta vähemmän metsiä joudutaan hakkaamaan. Ja muut projektit on energiantuotantoa, uusiutuvia energiamuotoja ja sitten metsien käyttöä tehostamiseksi. Tämä kuulostaa hyvältä. Jos mä halusin ryhtyä vapaaehtoiseksi teille, niin mitä mä pääsisin tekemään? Sä pääsit esimerkiksi mukaan meidän HAFFin, eli Helsinki African Film Festivalin, tai sitten Keniaan tekemään näitä projektijuttuja juuri markkinoimaan tai katsomaan, että miten ihmiset käyttää, opettamaan ihmisiä käyttämään näitä asioita. Täällä olisi vinolaisia eli vihreitä nuoria opiskelijoita. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Tosi hyvät festarit on ollut ja hyvä sää. Meillä on teemana toi vapaaehtoistoiminta täällä näin. Te olette poliittinen järjestö, mutta teilläkin voi tehdä vapaaehtoistoiminta. Joo, totta kai. Meillä voi tulla järjestämään tapahtumia ja tekemään ihan ohjelmatyötä, jos haluaa. Ja ihan niin kuin kaikkea löytyy laidasta laitaa, mihin vaan riittää taitoa. Eli te teette kaikki vapaaehtoishommi? Kyllä joo. Me ollaan paikallisjärjestön hallituslaisia tai aktiiveja. No sanokaa vähän, onko se kivaa? Voitteko suositella ihmisille vapaaehtoistyötä? No ihan ehdottomasti, että ihan missä tahansa järjestössä. Ja tietenkin meidän järjestöön kannattaa tulla, koska me saa tehdä ihan sitä, mitä huvittaa. Ja meillä on hyvää vihreitä politiikkaa ja saa ajettua asioita eteenpäin meidän kautta.